No niin, The Wild Volume 3. Tämä on tynnyri-ikäinen saueri 7,85 ja 500 millilitraa. Tässä on greippiä, kirsikkaa, mustamarjaa käytetty hyväksi. Tämähän on Devil's Peakin sekä ilmeisesti Afrofunkin jossain pienemmässä roolissa oletan, koska tuossa tuo logo pienemmällä. Kepu tämmönen hyvin kirsikkaisen värinen. Tää oli, kuten pullon suusta ehkä näkyy, oli tommonen skumppakorkillinen. Selvettiä, tuolla tapahtuu joku disko alkamassa. Joo, rummuttelu. Tää korkki oli vähän huono. Tuohon jäi pikkasen tuommoista korkin materiaalia tuohon, mutta ei kovin hiilihapponen ollut ja noin. Marjaisen tuoksu. On erittäin hapan. Tämä on ensimmäinen etelä-afrikkalainen sauri, mitä tulee vastaan. Tämä on nyt varmaan... tarkoittaakohan tämä nyt sitten sitä, että tänne on tuossa tuo trendi pari-kolme vuotta myöhässä. No. Ihan hauska, en tiedä, ei varmaan päivittäiseen nautintaan mene. 3/5.